Kiitä sieluni mun ja koko voimani, kiitä pyhäni. Tämän Raamatun tutkiskelun niin voisin otsikoida sen näin, tai olen sen itselleni tänne paperiin laittanut, että vanha vai uusi risti. Ja minulla on siinä johdanto jakeina meille Paavalin Galatalaiskirjeen 6 luvusta 14 ja 15 jakeet. Todella voimakasta Paavalin, Pyhän Hengen Paavalin kautta meille antamaa. Mutta pois se minusta, että minä muusta kerskaisin kuin meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen rististä, jonka kautta maailma on ristiinnaulittu minulle ja minä maailmalle. Sillä ei ympärileikkaus ole mitään, eikä ympärileikkaamattomuus, vaan uusi luomus. Paavali ja kaikki Uuden testamentin kirjoittajat eivät kirjoittaneet kirjeitään ihan vain huvin vuoksi, vaan heillä oli todella siihen vakava syy. Ja sen tähden lyhyesti, ennen kuin mennään varsinaisesti tuohon sitten, mitä haluan tuoda tai tuon tämänkin julki, mutta johdannoksi niin meillä on siis Galatalaiskirjeen suhteen, niin meillä on aivan perusteltu syy kysyä, mitä ongelmia Galatian seurakunnissa oli, koska Paavali tällaisen hyvin voimakkaan kirjeen kirjoittaa noille seurakunnille. Ja yksi selitys on se, että, ja tämänkin tulisi meitä hämmästyttää, että jo siis vuonna 48-49, jolloin Paavali tuota kirjettään kirjoitti, niin oli jo seurakunnassa toinen evankeliumi menossa, niin kuin muistatte. Ensi luvussa heti Paavali, sehän on poikkeuksellinen kirje, Paavali ei kiitä galatalaisia yhtään, vaan alkutervehdyksen jälkeen hän hyppää suoraan asiaan. Ja hän kertoo siellä ensimmäisessä luvussa meille, että, ja sanoo hyvin voimakkaasti, että vaikka enkeli taivaasta tulisi ja julistaisi toista evankeliumia kuin mitä minä julistan, niin hän olkoon kirottu. Ja hän sanoo se jopa 2 kertaan. Ja oli siis kyseessä vaarallinen eksytys, jota voidaan, sitä kutsuttiin judaismiksi. Ja mitä se sitten noin synnyltään oli, taikka perustaltaan tuo judaismi oli, se voidaan kiteyttää sitten, että nämä toisen evankeliumi, siis judaismin opettajat, eivät hyväksyneet sitä, että Paavali julisti, että usko Herraa Jeesukseen Kristukseen, niin sinä pelastut. Piste. Vaan he toivat siihen rinnalle vanhan testamentin vaatimuksia, että kyllähän nyt pakanat pitää ympärileikata ja laistakin pitää, tietyt seremonialliset pykälät pitää, ja sillä tavalla sitä nämä judaistit julistivat. Ja niinpä tuo Galatalaiskirje on voimakkaasti puhuva uskon puolustuskirje. Se puolustaa sitä Uuden testamentin perustotuutta, joka meidän on hyvä muistaa, että ihminen vanhurskautetaan yksin uskon kautta Kristukseen ja että hänet pyhitetään. Siis pyhitetään, hieno sana, ei lain tekojen kautta, vaan uskon kuuliaisuuden kautta. Uskon kautta Kristuksen armo toimii sinun ja minun ihmisten hyväksi, hänessä ja hänen kauttaan Pyhässä Hengessä. Ja on tuolta historiasta valtava todeta, että uskon puhdistajat löysivät sen pimeän keskiajan jälkeen tai tuon keskellä tämän Galatalaiskirjeen perustotuuden. Ja niinpä tätä kirjettä on kutsuttu muun muassa Lutherin kirjeeksi. Ja Luther itse nimitti Galatalaiskirjettä taistelukirjeekseen, koska hän nimenomaan omana aikanaan sen ajan harhoja vastaan taistellessaan, hän nosti tämän kirjeen sanoman niin kuin perustaksi sille omalle teologiselle pohjalleen, joka on siis se, että vanhurskas on elävä uskosta. Ja
Sitten ihan muutamia, mä niin kuin haastan teitä lukemaan Galatalaiskirjettä, koska se on juuri sitä ydintä siihen luuhun, mitä me tarvitsemme. Se on sitä ristin sanomaa, josta toivon, että mekin tänään kaikki saamme ammentaa tähän elämään sen toivon, sen uskon, sen luottamuksen, kaiken sen, mitä me tarvitsemme tässä arjessa. Niin Paavali esittää siellä hyvin voimakkaita vastakkainasetteluja, ja niitä ei saa sotkea keskenään, koska ne ovat yhteen sovittamattomia. Ja tämä Kristuksen ristin työ luo pohjan tällaiselle vastakkainasettelulle. Sehän on tuttua meille, jotka olemme Paavalia toivon mukaan runsaasti lukeneet ja opiskelleet, eikö niin? Kaikkihan me tunnemme Uuden testamentin, eikö niin? Hienoa! Mulla on muodostunut vähän päinvastainen kuva, että tämä Raamatun tuntemus, se sen kuin ohenee ja ohenee, mutta minullahan onkin edessäni kyllä spesiaalijoukko, ja sen tähden niin olen paperilla aika paljon tätä puhettani laittanut. Eli siis joitakin luettelen teille. Sieltä löytyy toinen tai väärä evankeliumi vastaan oikea evankeliumi. Sieltä löytyy asetelma inhimillinen järkeily vastaan Jumalan ilmoitus. Sieltä löytyy asetelma laki vastaan armo, teot vastaan usko, kuoleman kirous vastaan elämän siunaus, tuomio tekojen kautta, vanhurskautus uskon kautta, lain orjina, vapauden lapsina. Eikö se ole hienoja asetelmia? Vanha liitto, joka on Haagar, uusi liitto, joka on Saara, elämä hengessä ja vaellus hengessä, lihan teot vastaan hengen hedelmät, armosta pois lankeaminen. Kannattaa lukea Galatalaiskirja. Siellä mainitaan tämäkin, että me voimme langeta pois armosta. Ja armossa lujana pysyminen. Kerskauksena oma minä tai maailma, ja kerskauksena yksin risti, niin kuin Paavali näissä jakeissa, jotka luimme, niin kuvitelkaa, pois se minusta, että minä mistään muusta kerskaisin kuin meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen rististä. Pois se meistä, siinä kerskauksen aihe. Ja niinpä nyt sitten niin Paavali asettaa siis, kun hän tuon jakeet hän on 6. luvusta, niin huomataan, että ne on ihan siellä lopputervehdysosassa. Hän vielä siis aivan lopussa haluaa alleviivata sitä, että hän tässä kirjeessään asettaa vastakkain väärän tavan uskoa ja oikean tavan uskoa. Väärän ristin tien ja oikean ristin tien. Hän asettaa nämä kaksi vastakkain. Siellä on siis, me voimme kiteyttää ne kahteen kysymykseen. Ensiksikin, onko kristillisyys ulkoinen vai sisäinen tapa uskoa? Ja vastaus on Paavalilla aivan yksiselitteinen. Oikea tapa uskoa ei ole ulkoisia seremonioita, vaan se on sisäistä pyhän hengen elämää uskovassa. Sisäistä elämää. Se ei ole siis se liturginen muoto. Meilläkin on oma liturgiamme, myönnetään vain. Ei meillä niitä kirkkokäsikirjan vuosikertoja ole, mutta meillä on ne omat nyrkkisääntömme, mistä me emme luomu. Niin se kokous pitää mennä, että se aloitetaan tietyllä tavalla ja niin edelleen. Se on niin sanotusti liturgiaa, mutta huomataan, että täytyyhän kokouksessa jonkunnäköinen järjestys olla. Mutta se ei ole meidän Jumalan palveluksemme ja uskomme ydin, vaan se on nimenomaan sitä, että olemme tietoisia siitä, että pyhä henki elää uskovassa. Kannattaa muuten miettiä sitäkin ihan rauhassa. Pyhä henki elää sinussa. Toiseksi, onko kristillisyys inhimillistä vai jumalallista alkuperää? Toisilla sanoen voisimme kysyä, että kun me uskomme, niin teemmekö me jotain Jumalalle vai tekeekö hän jotain meille? Ja vastaushan on se, että Jumala
tekee kaiken. Eli siis Pyhä Henki on todistanut meille, jotka olemme uskoon tulleet, ensinnäkin todeksi synnin, eikö niin? Ja avannut sitä kautta myöskin sitten sen tietoisuuden, että hei, meillä on mahdollisuus päästä tuosta koko ihmiskuntaa vaivaavasta perussairaudesta, jonka nimi on synti. Me voimme tulla siitä terveeksi yhdellä tavalla uskomalla Jeesukseen. Ja niinpä siis ristin täytetyn työn seurauksena Pyhä Henki todella tekee työtään meissä, mutta myöskin meidän kauttamme. Ja nämä ovat näitä evankeliumin perusperiaatteita, eli siis evankeliumi on sisäisen ihmisen tietoisuus Jumalan armon työstä meissä, ei ulkoista muodon harjoittamista. Meillä ei ole siis, me siis seuraamme elävää persoonaa. Meidän uskomme ei pohjimmaltaan, tämä ei ole oppi, vaan tämä on elävän persoonan ylösnouseen Kristuksen, siis meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen seuraamista, joka elää tänä päivänä, ja hän on Herra. Hän on siis enemmän kuin vapahtaja, hän on Herra. En minä halua sanoilla leikkiä, mutta merkitys niillä on. Jeesus on vapahtaja, mutta hän on enemmän. Jos hän on sinulle vain vapahtaja, niin sinun suhteesi häneen on vapautetun ja vapahtajan suhde. Mutta jos hän on sinun herrasi, tunnustat suullasi hänet herraksesi, niin silloin se on Herran ja palvelijan suhde. Hän on Herra ja sinä olet hänen palvelijansa. Tai niin kuin Paavali käyttää voimakkaampaa kuvaa, olet hänen orjansa. Ja siinä roomalaiskirjeen yhteydessä vielä, missä hän tuosta orjuudesta, me siis Kristuksen orjuudesta puhuu, hän käyttää kaleeriorjakuvaa. Ja niinpä sitten kysymme tällaisen johdannon jälkeen, että mitä tällä kaikella on meidän kanssamme tekemistä? Eihän meillä ole tällaista Galatian ongelmaa vai onko? Liikkuuko meidän keskuudessamme toisenlaisen evankeliumin julistajia vai ei? Ja niinpä mä väittäisin rohkeasti ja kirkasotsaisesti, ja otsaahan minulla riittää, että tämä koskee meitä kenties enemmän kuin me jaksamme tai uskallamme nähdä ja ymmärtää. Ajassamme ei liiku ainoastaan toinen evankeliumi, uusi risti, vaan myöskin luopumus on tapahtumassa. Sanoisin näin, että me elämme kenties haasteellisempaa aikaa uskon elämäämme nähden, koskien koko seurakuntaa kuin koskaan aikaisemmin. En väitä olevani profeetta, mutta mitä nyt tulevaisuuteen katsomme, mitä on maailmassa menossa, niin meidän uskoamme tullaan koettelemaan. Ja sen tähden tällainen otsikko, vanha vai uusi risti. Ja tämä kaikki siis se, että on tulossa uudenlaista opetusta, uudenlaisia muotoja kristillisyydessä, niin eihän se tapahdu yhden yön yli nukkumisella. Vaan kaikki tapahtuu salakavalasti ja hitaasti. Ei luopumuskaan tapahdu noin vain yhtäkkiä. Vaan se on prosessi, joka alkaa jostain, pikkuhiljaa. Ja sen tähden, kun me luemme Raamattua, niin meitä tulisi havahduttaa se, että siis jo niin kuin Galatalaiskirjekin sanoin, sehän on kirjoitettu Galatiassa oleville seurakunnille, jotka Paavali ensimmäisen lähetysmatkansa aikana perusti noin vuonna 48-49 Galatalaiskirje. Eli siis siitähän ei ole 30, jos Jeesus ristiinnaulittiin ja nousi ylös, niin eihän siitä ole 20 vuotta kulunut. Niin kuin olen aikaisemminkin sanonut, niin tämän tulisi havahduttaa meitä todella siihen, että meidän tulee valvoa, olla valveilla, ei paukutella henkseleitämme, että joo, no meillähän on menossa tässä nyt jo 5. karismaattisuuden aalto ja meillä on se kirkkain valo. Minä en usko hengelliseen evoluutioteoriaan, en mä usko muuten siihen toiseenkaan.
Vaan jos jotain, jos puhumme uskon puhdistuksesta, niin uskon puhdistus ei merkitse, että me löytäisimme jotain uutta, vaan se merkitsee yleensä sitä, että me palaamme siihen vanhaan, josta vanhat pyhät ammensivat uskon elämäänsä sen totuuden, sen voiman, niin että he muuttivat jopa maailman historiaa. Ja tästä uudesta, siis tämä uusi risti, joka on tullut moniin evankelisiin liikkeisiin, niin se muistuttaa kyllä vanhaa ristiä, mutta vain pinnallisesti. Niiden väliset erot ovat aivan perustavaa laatua olevia eroja. Tästä uudesta rististä on syntynyt aivan uusi kristillinen tapa elää ja uskoa. Ja se on puolestaan synnyttänyt aivan uusia menetelmiä evankeliointiin, uuden tyyppisiä kokouksia ja uudenlaisen tavan saarnata. Tämä uudenlainen tapa, Bonhoeffer voisi sanoa sitä, kun hän omana aikanaan, jo siis 45 Bonhoeffer, natsit hänet tappoivat, niin hän puhui halvasta armosta. Ja ystävät, jos tarkkaamme valtaosin tämän päivän halpaa julistusta, niin hyvin monessa paikassa julistetaan halpaa armoa. Mitä se merkitsee? Halpa armo vanhurskauttaa synnin, ei synnistä. Toisin sanoen se oikeuttaa sen, että kuulijakunta seurakunnassa saa elää rauhassa synnissä. Se oikeuttaa sen. Ja siinä mielessä, niin ystävät, tuo uusi risti vai vanha risti tänä päivänä, niin on hyvin ajankohtainen kysymys. Tässä uudessa evankelioinnissa käytetään samaa kieltä kuin vanhassakin evankelioinnissa, mutta sen sisältö ja korostukset ovat aivan erilaiset. Vanha risti ei tehnyt kompromissia maailman kanssa, niin kuin me luimme Paavalin sanana. Maailma on ristiin naulittu Herramme Jeesuksen Kristuksen ristin kautta. Jeesuksen risti pani toimeen Siinailla annetun lain julistaman tuomion. Muistetaan tämä. Ja huomioidaan nyt sitten tästä tekstistä muutama seikka. Ensinnäkin, Paavali siis käyttää tuota sanontaa Herramme Jeesuksen Kristuksen risti. Jeesus on siis Herra, jonka Isä Jumala on siihen asemaan korottanut, kuten Pietari ensimmäisenä helluntaina saarnasi. Painavasti näin, Apostolien tekojen 2.36. Varmasti tietäköön siis koko Israelin huone, että Jumala on hänet Herraksi ja Kristukseksi tehnyt tämän Jeesuksen, jonka te ristiin naulitsitte. Ja miten tämä tapahtui? Siten, että Jumala kolmantena päivänä herätti Jeesuksen kuolleista. Ja nyt hän on Herra Jeesus Kristus. Ja Paavali käyttää tätä sanontaa ilmeisesti sen tähden, että hän haluaa tuoda todella Jeesuksen näissä muutamissakin, tässäkin jakeessa, siinä kirkkaudessaan ja valtasuuruudessaan, voimassaan ja pyhyydessään esille, mikä yksin Kristukselle kuuluu. Mistä minä pois se minusta, että minä mistään muusta kerskaisin kuin meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen rististä, jonka kautta maailma on ristiin naulittu minulle. Ja nyt sitten tuo toinen sana tässä, siis mitä tuo maailma merkitsee? On muuten hyvin tärkeää, haluan muistuttaa itseäni ja muitakin, meitä kaikkia, jotka Raamattua luemme ja toivottavasti myöskin enemmän opiskelemme, tutkimme. Että jos koemme, että kristillisyys on pinnallista, niin se johtuu monesti siitä, että me emme avaa sanojen sisältöä itsellemme. Olen aikaisemminkin haastanut itseäni ja muitakin tutkimaan, että kun kaikki uskonnot lupaavat rauhaa, niin se rauha, jonka Jeesus tarjoaa, sen täytyy olla erilaista rauhaa
kuin mitä hindulaisuus, buddhalaisuus ja niin edelleen tarkoittaa. Vaikka hindulaisella munkilla se lepopulssi onkin kenties 30 kertaa minuutissa, kun se meikäläisellä evankelistalla hakkaa 8 tai 90. Niin siitä huolimatta rauha, jonka Kristus antaa, on jotain muuta kuin matala lepopulssi. Mutta niitä tulee tutkia, mikä on se rauha, jonka Kristus antaa. Tai ilo, mitä maailma, siis uusi risti, antaa ilolle toisen merkityksen kuin mitä vanha risti antaa. Tai maailma antaa. Ja sen tähden, jotta nuo Raamatun tekstit ja arvot, ne arvostukset sieltä nousisivat meille todella niin kuin pintaan, niin on syytä avata sanoja, niiden sisältömerkitystä, mitä Raamattu niillä tarkoittaa, mitä Raamattu tarkoittaa onnella. Kaikki uskonnot ja ismit lupaavat onnea. Tämän maailman faaraokin, joka pakottaa meidät pakkotahtiseen työhön niin kuin aikoinaan Egyptissä, niin hän vaatii meitä oikeastaan todistaa meille, että sinun on pakko olla onnellinen, kun sinulla on työpaikka ja sinulla on kaikki se leipä ja sirkushuveja, mitä tämä maailma tarjoaa, niin sinun on pakko jaksaa hymyillä, ajatella positiivisesti. Tarkoittaako Raamattu onnella tätä? Kun se sanoo, että minulla on parempi olla vaikkapa yksi yö ovenvartijana Herran temppelissä kuin kaikki muu elämä jossain muualla. Minun onneli on olla Jumalaa lähellä. Pyrimmekö me Jumalaa lähelle, jotta olisimme onnellisia? Näitä kannattaa aina kysyä. Mutta mitä tuo maailma sitten Uudessa testamentissa merkitsee? Siellä on 4 merkitystä tuolle sanalle. Se on ensinnäkin kaikki luotu todellisuus. Siis kaikki luotu, se näkymätönkin, joka pitäisi olla meille todellisempaa kuin tämä näkyvä. Se on tämä meidän maailmamme, eli maapallomme. Se on maailman ihmiset. Ja sitten, se on ennen kaikkea se arvojärjestelmä, joka on vastoin Jumalan asettamia arvoja. Sitä on ennen kaikkea Uudessa testamentissa sana maailma merkitsee. Maailma ja siitä johdettu maailmallisuus. Ja tämä maailmallisuus pyrkii vaikuttamaan uskoviin erilaisten aatteiden ja arvojen uusilla, toistuvilla aalloilla yhä voimakkaammin. Humanismiin perustuva, kaiken salliva rakkaus, joka on ihan niin kuin tässä aallon harjalla, joka mainitsee vain yhden synnin. Se on se uusi tapa muuten julistaa, siis yksi synti on, ja se on suvaitsemattomuus. Sen tähden joku kirkollinen lehti toivottaa moskeijan tervetulleeksi. No ei me siitä pidä kauhistua muuten, ei mistään tällaisesta. Se on haaste meille. Kun kilpailu kovenee, niin mitä meidän pitää tehdä? Parantaa laatua. Eikä kauhistella, parantaa laatua. Niin kuin olen sanonut, että se meidän motto, muistakaa se, se on lihaa säästämättä, laadusta tinkimättä. Parannetaan laatua, niin antaa tulla vain vaikka minkälaisia katedraaleja, kun pidämme huolen siitä, että meidän hengellisessä yhteisössämme pyhän hengen kautta oleva rakkaus, armolahjat, kaikki se olisi sitä todellisuutta, mistä Uusi testamentti puhuu. Meidän keskellämme. Koska meitä haastetaan yhä enemmän ja enemmän. Ja jotta tuo maailma olisi meille mahdollista pitää ristiinnaulittuna, kuten Paavali opettaa, niin meidän on tarkoin silloin arvioitava, siis olla aistit hereillä, mitkä aatteet ja arvot sotivat Jumalan sanaa vastaan. Eikö niin? Toisin sanoen meidän on tunnettava Jumalan sana, sieltä nouseva armomaailma, ja sillä peilattava sitten, mitä meidän ajassamme, mitä meille propagoidaan sitten maailman taholta, jotta me voisimme pitää sen kaiken ristillä. Se ei merkitse minulle mitään, sanokoon tämä maailma mitä tahansa joistakin asioista. Niistä asioista, jotka siis sotivat Jumalan sanaa vastaan. Ja toisekseen, meidän on sitten rohkeasti paljastettava ja hyljättävä sellaiset arvot. Ne on paljastettava, olemme hengellisessä sodassa. Vihollinen on tunnistettava ja sitten se on vasta mahdollisuus tuhota. Ennen kaikkea itsessämme tietenkin.
Ja meidän on hyljättävä sellaiset arvot ja meidän on muututtava mieleltämme Jumalan tahtoon taipuviksi, kristuskeskeisiksi uskoviksi, niin yksilöinä kuin myöskin uskon yhteisöinä. Meidän on rukoiltava Jumalalta aivan todella sydämessämme ja vakavissamme, että Jumala antaa meille viisautta tunnistaa ne arvot ja asiat, jotka eivät palvele hänen valtakuntansa rakentamista. Emme selviä ilman ylhäältä tulevaa Pyhän Hengen viisautta näistä asioista sen verran sekulaariksi ja sikin sokin nämä asiat tänä päivänä ovat. Kiitä pyhäni.